Moikka kaikille, mä oon Mikko Immonen VSO:ilta. Pia Gruntsin ja Jani Ikonen ei valitettavasti päässyt tänään, mutta kerron lyhyesti Kaupunki kuka ties -kirjasta, joka on Finlandia Junior-ehdokkaana. Mä voisin lukea tähän alkuun sopivasti ton raadin perustelun tästä ehdokkuudesta. Eli Kaupunki kuka ties on raikasia yllätyksiä täynnä. Nykyilmiöt on riimitelty tekstiin riemastuttavalla tavalla ja kirja päivittää muutenkin lastenrunoperinteitä. Kuva ja teksti kasvavat saamattomasti yhteen ja synnyttävät teoksen yhteisen rytmin. Teos houkuttaa leikittelemään kielellä, lukemaan ääneen. Eli tässä on Pia on just kiitelty siitä, että kuinka erilaista kerrontaa ja erilaisia runorytmejä. Siellä on niin kuin, kansanruno perinteitä ja sitten siellä on kuitenkin kannustushuutoja ja modernia räppiä mukana riimittelyssä. Ja sitten taas Jania on kiitelty tästä niinku kuvituksesta, että kuinka hän saa koko kaupungin jammailemaan sitten tässä teoksen lomassa. Tässä kirjan taitossa ei ehkä näy sitä, mutta Jani on itse asiassa tehnyt tämän koko teoksen niin kuin yhdeksi kuvaksi maalaukseksi, että se on niin kuin sellainen jatkuva rulla. Niin sitä kannattaa, sitä on niin kuin hauska lapsen tutkia ja seurata sieltä. Siellä on piiloteltuna kaikkia pieniä, siellä on sellainen pieni mato, joka on piiloteltu sinne joka aukeamalle, jonka voi bongata. Ja sitten noi, taitollisesti niin on hienosti erilaisia vähän pieniä grafitteja, jos löytyy vitsejä, ja tässä kaupungissa järjestyssäännötkin on vitsikkäitä, niin niitä on ilo tutkia sitten yhdessä lapsen kanssa tai yksin. Mä sain Pialta ja Janilta terveiset tähän lukijoille, niin Pia muistutti just ehkä niinku tietenkin lukemisen tärkeydestä ja ehkä kuinka se runokin voi olla semmoinen niinku helppo ja kiva tapa lapselle ja vanhemmalle siihen yhteiseen hetkeen ja yhteiseen niin kuin rauhoittumiseen, ja että kuinka helposti sit lapsillekin jää toi niin kuin runot ja riimit mieleen, että kun niitä luetaan ja katsotaan yhdessä, niin että kuinka tärkeää se on myös niin kuin sit kielen kehityksen kannalta, että myös tämä. Ja sitten Jani taas kannustaa tavallaan just, tänne on kuvitettu paljon kaikki arkisia asioita, niin kuin, vähän niin kuin ihmettelemään ja tutkimaan sitä maailmaa taas niin kuin vähän uudelta kannalta ja ehkä aikuisellekin haastamaan sit pysähtymään ja ihmettelemään niin kuin sellaista tavallistakin niin kuin lapsen silmin. Nämä oli tekijöiden terveiset, onnittelut vielä molemmille ehdokkuudesta. Kiitos. Ja sitten mä voisin vaihtaa suoraan lavalle, niin Pasi Pitkänen on meidän toinen ehdokkaista. Tervetuloa, Pasi. Kiitos. Ja. Otetaan siitä se ihan. No niin, selvä. No niin, tervetuloa Pasi Pitkänen. Kiitos. Ja onneksi olkoon ehdokkuudesta. Kiitti. Eli Kepler 62 Terra on Kepler-sarjan kolmas tuotantokausi ja Kloonit on tämä uusin kirja, joka on ehdokkaana nyt Timo Parvelan kanssa yhdessä tehty. Kepler 62han on alun perin tavallaan tehty oikeastaan tällaiseen niin kuin lapsille, ketkä ehkä viettää enemmän aikaa pelien ja TV-sarjojen ja TV:n ja tube-videoiden maailmassa, niin heille tavallaan pysähtyy vähän ja löytää se kirja uudestaan. Ja tässä just tämä sun kuvitus on oleellisessa osassa. Minkälaista palautetta sä oot saanut lukijoilta just tästä kuvituksesta? Joo, siis mä itse asiassa tykkään tosi paljon googlailla näistä keplereistä, mitä ihmiset sanoo. Ja tätähän on julkaistu 20 maassa, niin löytyy ihan hyviä arvioita ja on kyllä ollut todella positiivista. En muista montaa niin kuin negatiivista arviota noista lukeneen. Ja, siis paljon kehutaan kuvan ja tekstin niin kuin yhteispeliä tosiaan. Et se on
kerrontaa, vähän jopa sellaista sarjakuvamaista. Ja no, siihen tietty on auttanut se, kun mä kans itse taitan nämä kirjat, niin pystyy pilkkomaan sitä tekstiä osiin ja saamaan siihen tavallaan sitä sellaista sivunkäännön draamaa, mikä on tässä uniikkia painetulle kirjalle. Niin saat luotua jännitettä edellisessä sivulla, kun sä käännät, ja sitten siellä on jotain, joku niin kuin vaikka näyttävä kuva. Niin joo, nyt mä ehkä menin vähän sivuraiteille, mutta positiivista palautetta on kyllä tullut. No, miten just sanoitkin tuosta niin kuin teksti ja kuvan liitosta, joka kiteytyy tässä hienosti, niin miten se prosessi menee? Että luotteko te sitä niin kuin pala palalta tekstiä ja sit kuvaa yhdessä, vai miten tämä tulee sulle tämä tarina? No, meillä on, no siis ihan aluksi, näitähän on tullut siis nyt 12, ja siis ihan aluksi kun me tavattiin ensimmäistä kertaa 300, niin me piirrettiin ihan paperille sellainen tarina-arkki ensimmäisestä 6 kirjasta, koska silloin ei ollut tietoa, onko niitä tulossa vielä lisää sitten. Ja no silloin meillä kaikilla oli pääpiirteittäin tiedossa tämä, miten se ensimmäinen kausi tulee loppumaan. Mutta sitten miten nämä kirjailijat toimii, niin ne yleensä tekee aika itsenäisesti niiden omat tarinat. Ja sitten välillä me toki soitellaan, ja varsinkin Björnin kanssa. Björni tykkää puhua paljon puhelimessa, ja jauhetaan siinä samalla kaikki niin kuin elokuvajutut ja sarjajutut ja muut. Et se on sellainen aika kaverillinen meininki siinä. Mutta joo, pääsääntöisesti kirjoittaminen tapahtuu aika itsenäisesti. Sitten mä saan kässärin, mä kattelen sen ja laitan sen taittoon, ja sitten mä kuvitan sen. Välillä toki teen jotain pikku, tai mä saatan kysyä Björniltä tai Timolta, että voisiko tämän jonkun lauseen tai kappaleen poistaa, että tämä toimisi paremmin kuvana ja tollaista. Mut sanotaan 95% ne tekstit pysyy sellaisena kuin ne on ollut. Sitten mä teen kuvat, ja nämä tekijät antaa, tai kirjailijat antaa mulle kanssa tosi, niin kuin, se on tosi kiva, että ne antaa niin kuin todella vapaat kädet. Kaikki tavallaan sille on sen verran pro tässä hommassa, että niin kuin, ja ymmärretään, että me tarvitaan kaikki niin kuin sellaista omaa tilaa siihen tekemiseen. Tuollaisesta se sitten, niin kuin, jokainen on jotenkin aika tapauskohtainen, jokainen kirja, ja sitten se sieltä muotoutuu. Ja aika sanotaan, että jouhevaa on ollut kyllä. Tällä sarjalla on tosiaan Timo Parvalle kirjoittaa niin kuin toisen kirjaen, Björn Sundvall kirjoittaa joka toisen. Onko heidän tavallaan tässä kirjoittamista tai teidän tässä yhteistyössä jotain eroa? Oletko huomannut tässä? Joo, no niin kuin vähän sanoinkin tuossa, Timo on jonkun verran ehkä itsenäisempi. Et muutama kirja on tullut mulle silleen, että tästä tämä nyt on, ja sitten mä luen sen ja ekaa kertaa tyyliin. Mä oon aikaisemmin saattanut saada siitä jonkun synopsiksen, mutta joo, ehkä Timo tekee itsenäisemmin, ja Björn taas yleensä ennen kuin hän aloittaa kirjoittaa, niin Björn soittaa mulle, se soittaa Timolle, tai sitten me otetaan joku FaceTime, ja hän haluaa kelata sen tarinan pääpiirteet kasaan ennen kuin hän aloittaa kirjoittaa koko tarinaa. Miten sitten miten ehkä voisi miettiä, tuo pitkä sarja, sä sanoitkin jo tuossa, että sulla on aika vapaat kädet ja luovuus tehdä niitä kuvia, mutta miten silloin ihan aluksi, oliko se vaikea niin kuin löytää se hahmojen ilmeet ja hahmot ja ne Kepler-maailma? No joo, siis ihan aluksihan mä, ennen kuin mä olin hirveästi tutustunut noihin, tai siis silloin kun meillä oli ensimmäinen vaihe, ensimmäinen synopsiksi, tyyliin 2-3 kappaletta tekstiä tästä, mistä koko homma kertoo, niin mä kuvittelin, että tää on joku komediallinen skifisarja, niin ensimmäiset mun luonnokset oli sellaisia ihan niinku mä olin alun perin tehnyt Timon kanssa, tai siis me tutustuttiin Pate-sarjan tiimoilta, niin se on sellaista niinku kohelluskomediaa, niin mä jotenkin kuvittelin, että no totta kai me nyt tehdään samantyyppistä nyt tässä Keplerin tapauksessa.
niin ensimmäiset luonnokset oli tosiaan sellaisia niin kuin läppäkuvia. Mutta sitten vasta kun mä luin ensimmäisen kässärin, niin sitten mä tajusin, että okei, tämähän on vakavaa skifiä lapsille. Joo, se innosti tosi paljon ja siis ihan aika jouhevasti se ensimmäiset luonnokset laitoin Timolle ja Björnille. He tykkäs kaikki tuo maailman luominen. Googlailin tosi paljon jotain niin kuin arkkitehtuur. Mä tykkään Art Decosta esimerkiksi, niin pistin sellaisia vaikutteita. Niin kuin, koska ensimmäinen kirja, mä nyt puhun enemmän tästä koko sarjasta, mutta ensimmäinen kirja sijoittuu maapallolle ja määrittelemättömään aikaa tulevaisuudessa. Ehkä se on joku pari sataa vuotta tästä eteenpäin. Niin mietin tuollaisia, että millaista arkkitehtuuria, millainen luonto, miten siellä ihmiset liikkuu ja kaikkea tuollaista. Se meni ihan, se meni rennosti, sanotaan näin. Ja muut tekijät oli tosi avoimia kaikille. Miten kun on pitkä sarja kyseessä, niin onko siinä jotain, mitä sä oot huomannut, että on niin kuin etua tai sitten haittaa tällaisessa, tai onko joku niin kuin yllättynyt, että sä katsot niitä ensimmäisiä osia, niin miten se on niin kuin kasvanut siinä? No kuvitus, ehkä joo, kuvituksesta se, että ne alkupään kirjat näyttää aavistuksen erilaisilta. Mä koen, että mä oon ehkä jonkun verran tässä vuosien varrella kehittynyt piirtäjänä, niin vaikka tykkään tosi paljon ensimmäisistä kirjoista, mutta se kuvitusjälki on ehkä, se vähän muuttuu ja noin. Ja myös se, että se on ehkä haaste, kun tekee 12 kirjaa putkeen, niin se aina toistuu kuitenkin jotain samoja juttuja. Sanotaan vaikka yksinkertaisemmin joku vaikka räjähdys. Miten sä saat sen jotenkin kuvattua tai tehtyä sille itsellesi mielenkiintoiseksi, että sä et aina vaan kuvita sitä samaa, jotain samaa kuvakulmaa ja noin. Ja yleisemminkin kuvittamisessa huomannut, että kun tarinoissa toistuu monesti samoja elementtejä, niin on tullut tosi monta kertaa piirrettyä vaikka joku okei. Vene kiihdyttää, sanotaan tollainen, niin miten ne saa jotenkin tehtyä aina itselleen mielenkiintoiseksi, että ei jaksa oikein sitä samaa kuvaa aina piirtää uudestaan. Mutta sitten niin, hyvistä puolista niitä on enemmän, että niinku, esimerkiksi näihin hahmoihin kiintyy. Et nyt mä aloitin just tekemään viimeistä kirjaa ja se on surullista, että tämä loppuu. Et mä oon VSOlle sanonut, että pitäisikö tehdä vielä lisää. Timo ei vissiin ainakaan vielä suostunut. No, kuka sun lempihahmo on? Varmaan Marja. Miten sanoitkin tuosta, niin että etsii uusia tapoja ilmaista eri asioita, niin mikä noin kuvittajana, mistä sä inspiroidut ja mistä sä haet inspiraatioa? No, näissä on ainakin Keplerin tapauksessa joka kirjassa ollut eri. Nämä on aika erilaisia ja kaikki sijoittuu vähän eri paikkoihin, näissä on eri ympäristöjä. Niin niistä aina kun alkaa kaivelee Googlasta kuvahausta niin kuin juttuja, niin niistä mä innostun tosi helposti. Siis vaikka sanotaan, ekas kirjassa on tämä dystoppinen maailma ja sitten kun alkaa niin kuin katselee jotain, sanotaan elokuva referenssejä Blade Runnerista, niin totta kai mä innostun, koska mä oon hirveä niin skifi-fani ja noin. Ja toisessa kirjassa oli sitten Area 51 ja esimerkiksi. Sitten kun alkaa lueskelemaan siitä ja katselee, mitä siellä on tapahtunut, niin sitten innostuu siitä. Aika sellaista, että niin kuin, joo, mä innostun helposti asioista ja sitten on kiva ottaa selvää ja saada niitä juttuja sinne kuvitukseen. Et miten vielä lopuksi? Tämä sarja on käännetty yli 20 kielelle. Minkälaista vastaanottoa sä oot saanut eri maista? Onko siinä ollut eroja? No aika samanlaista. Meidän lukijakunta on silleen suht samanlaista ympäri maailmaa. Ehkä yksi mikä tulee mieleen, mikä itselle ei ollut siisteintä, kun katsellut YouTubesta jotain lukijoiden tekemiä Kepler 62-videoita, niin esimerkiksi yksi latvialainen poika niin oli rakentanut pahvista niin avaruusaluksen tuosta Kepler-kirjasarjasta. Ja itse kun on suunnitellut sen aluksen ja joku vääntää sen pahvista niin, ja esittelee sitä jossain YouTubessa, niin se oli aika huikeeta jotenkin. Ja mä itse
pienenä rakentelin kanssa pahvista jotain Star Wars-aluksia, niin se vähän herkisti jopa. Hyvä. Kiitos Pasi paljon ja onnea vielä. Kiitos.